No niin, nopea pohjustus tuohon, ennen kuin laitetaan jakso pyörimään. Niin. Eli kaikki kalastuksen ystävät, niin kannattaa tilata se Pottukoira kalastaa kanava. Se löytyy siitä videon alta, linkki sinne, niin sinne sitten jatkossa rupeaa siirtymään. Kaikki kalastusmateriaali siellä on jo sillä kanavalla, niin kaksi uusinta jaksoa esimerkiksi löytyy sieltä. Että ne ei ole tällä kanavalla ollenkaan. Ja pikkuhiljaa ja sinne tullaan sitten myös ne live-lähetykset. Kalastuslivet tullaan pelkästään sinne kanavalle, että pikkuhiljaa ruvetaan sinne se kalastusjutut siirtämään ja näin poispäin. Pottupilkki. Nyt on aamu eka reikä. Tietä nyt jotta jo noussoo tuolta. Kahtomaa. Heti otti. Kahtokke. Ai. No tämä aamulla on nyt paras hetki. Hetki kun tullo, niin siinä 8 sentin saadaan tuossa, niin pierroita jää. Katsotaanpas kuka tänne on tullut. Onko se joulupukki vai? Morjesta. Siellähän on kirppuhan se tie. Niitä mörköjä on koittanut ehtiä, mutta ei ole vielä löytynyt. Niin kyllä, sinä saa töitä tehdä aina, että löytyy niitä hyviä ahvenia. Sitähän ne kysyy monesti. Sanopas nyt Jari sinä, kun se on aika yllinen kysymys nyt ollut viime päivänä, että mistä ahvenen löytyy? No mistä sen löytyy? Joo, sanoit, että se nyt jos on semmoinen aloittelija, että se lähtee ensimmäisen kertaan, niin mistä se ahvenen nyt löytyy? Se riippuu järvestä. Pikkujärvet on erikseen ja lammet on erikseen ja sitten isot järvet erikseen. Yleensä se on siellä, missä on syömistä sille ja missä on valo. Joo. Se syöminen tulee yleensä sen valon kautta. Esimerkiksi me saatiin tässä viikko takaperin tuosta saaren takkaa, niin saatiin hyvä potti. Siinä oli railon tehnyt, niin sen railon vierellä. Siinä tuli kunnon möllykkä. Akut tahtoi olla joka vehkistä loppu, kun Kobrostakin loppuu akut. Kyllä sitä pitkään saa hakkeen. Hei! Oho! Tuos! Tämä komia möllykkä. Semmonen 300-400 tämäkin. Siinä on pikku. Nyt tullaan tuas joku. Tuas tuli sieltä. Komia. Nyt. Ei pysy. Nyt on tasuri. Tasuria lähdin koettamaan, eli tuossa on tuo kalapele keltamahan särki. Koitetaan sitä.
tässä sitten pieni vinkki, niin monesti kun minä tasurilla pilikin, niin sitten minä jossain vaiheessa vaihan ja jätän tässä niin, että minä laitan ongen tuohon, eli se tasuri jää sinne avantoon. Nyt minä otan jikin. Ja se tasuri on tavallaan aktivoitunut sitä reikkeä, se on tuonut isoja kaloja sinne, ahvenia. Ja nyt minä otan tässä tämän punaisen jikivavan ja lähden puottamaan 8 sentin sairaan. Se tasuri on suunnilleen semmoisessa 1,3 metrissä, tuossa on 3,6 metriä vettä. Minä puotan pikkusen sen tasuri alle sitten sen jikin. Tässä näin seurattuna tätä touhua. Ja sitten kun siinä on aikansa pilikkinyt, niin sitten lopputulos on tämä. Nyt on iso kala. Ai. Yes. Nyt tuli iso. Tuli iso. Ai, nyt meni puoli kilo rikki. Ai. 515 grammaa. Aivan upea. Kyllä se. Tää on hyvä fiilis. Heti uammu. Mutta kaiken kaikkiaan upea talavi. Mahtavaa talavi ollut tämä, että isoja kaloja tullut koko ajan näitä ahvenia. 920 grammoa isoin tähän mennessä ja tuntuu, että kekkerit parannut. 14 astetta pakkasta ja käät jäässä, mutta se ei haittaa. No niin, on ollut taas mahtavaa päivä. Kahtokkeen, siinä on 500. 500 iso, 515 grammoa. Siinä on 400-300. Tässä on 4,5 kiloa. Keskikoko on ollut hyvään karheita ahventa. Se on joulun vietto lähettävä ja kaikille oikein hyvää joulua. Joulua ja syökkee hyvin, levätkee. Joulun jälkeen taas jakso jatkettaa. Pottukin ruppaa joululomille. Joululomille ja sitten joulu siinä välissä, joulu ja uuden vuoden välissä 27.8. päivä minä käyn Urjalassa. Siellä Jussi, Valajärven Jussien kanssa pilille ja näin, että sieltä voi tulla matskuja ja sitä ismeten kalastusta on suunniteltu, että siellä koitetaan sitä ainakin ja näin poispäin. Mutta lopetellaan tämän jakson näihin kuviin ja tunnelmiin ja se on morjes.